Tällä kertaa mä sain vieraaksi Jussi Savolaisen, joka toimii Tampereella yliopettajana. Jussi, me SideDrivessa puhutaan tuotannon virtauksesta paljon. Sä opetat muun muassa suunnitteluohjausta. Minkälaisia ajatuksia tai mielikuvia sana tuotannon virtaus herättää sinussa? No mukava kuulla, Sakke, kuulee, että te semmoista teette siellä SideDriven Isolla puolella. kirkolla. No niin, isolla kirkon hommalla. Meillä Tampereella ajatellaan suunnittelunohjauksen sillä tavalla, että se on ennen kaikkea tietovirta. Okei. Ja se on tietovirta, joka koskee arvoa ja reunaehtoja. Arvoa, eli sitä, mitä asiakas hyötyy, tai sitä, mitä yhteiskunta laajemminkin hyötyy. Ja taas sitten reunaehtoja, niin kuin raha ja aika ja lainsäädäntö ja luonnonlait ja muut tylsät asiat. Okei. Ja mitä tuotannon virtaus, minkälaisia ajatuksia se herättää, niin siinä on ainakin tämä tietovirta. Joo. Siihen liittyy luonnollisestikin ihmiset, jotka käyttää sitä tietovirtaa, ja siihen liittyy raha, millä ne ihmiset monesti käy. Ja luonnollisesti materiaalit, mitä siellä pitäisi saada asennettua siellä tuotannossa. Sehän on tuotannon ja suunnittelun ero, että toissa on materiaalia ja toissa ei. Kyllä. Edes paperia ei nykyisin käytä suunnittelussa ihan hirveän paljon. Ei ole. Ja loppujen lopuksi näistäkin virroissa, kun miettii, että mikä niistä niin tavallaan päällimmäiseksi nousee, mikä ohjaa muita, niin kyllä se mun mielestä on se tietovirta. Ja se, että onko siinä niitä asiakkaan hyötyyn liittyviä tietoja mukana myös siellä tuotantovaiheessa, niin silloin on aika paljon väliä siitä, että mitä valvojat valvoo, mitä asentajat asentaa, millä toleransseilla ja minkä jäljen kukin on valmis hyväksymään siltä kyseiseltä työvaiheelta tai koko työmaalta. No miten sä sanoisit siihen, kun rakentajien yleisin ongelma, tai ainakin näin he väittää tuotannon virtauksen suhteen, on se, että suunnitelmat puuttuu tai suunnitelmia ei ole, niin koet sä, että näin on asia vai mistä se johtuu tämmöinen rakentajien valittaminen? No rakentajien valittaminen varmaan johtuu siitä, että niillä joko ei ole suunnitelmia, tai sitten ne ei ole ymmärtänyt, että niillä on suunnitelmia, tai sitten ne on väärässä tieton muodossa heille toimitettu, tai sitten jos ajatellaan niin kuin lempparina on se, että jos sähköurakoitsija sanoo, että suunnitelmat on ihan hanurista suorastaan. Kyllä, niin silloin tai soitinhanuri. Niin, kyllä. Eli taikka jostain muualta sanotaan sieltä, mistä aurinko ei paista, voi sanoa joku oikein, jos niin hurjaksi heittäytyy. Japani. Joo. Nousevan aurinkomaa. Kyllä. Siinä tapauksessa se ei todennäköisesti ole syystä tai toisesta kerennyt katsomaan niitä, eli ei ole osallistunut tietovirtaan vastaanottajana asianmukaisella tavalla. Taikka hänelle on toimittu ne väärässä muodossa, tai sitten niissä on jotain muuta semmoista, mikä estää häntä ikään kuin ottamassa kommunikatiivista roolia, eli olla tiedon vastaanottaja, ja jos hän sanoo sen noin rumasti, kun että ne on vaikka nyt sitten sieltä niin nousevan aurinkomaan alapuolelta tai jotain muuta vastaavaa, niin siinä tapauksessa oletettavasti hänellä ei myöskään ole kommunikointikykyä pyytää asiallisesti niitä korjauksia tai täsmentää sitä tietovirtaa. Eli siinä mielessä rakentaminen on ennen kaikkea tietovirtojen hallintaa, tietovirto ennen kaikkea kommunikaatiota. Pitää tiivistää sanoma, osata välittää se oikeassa muodossa, oikeaan aikaan, oikealle henkilölle, ja sitten vielä varmistaa, että se on ymmärtänyt ja että tulee palauttaa myös sillä tavalla, että miten se tiedon alkuperäinen lähettäjä pystyy parantamaan omaa toimintaansa. Sitä yksinkertaisuudessaan on jopa jatkuva parantaminen tässä tietovirtojen hallinnassa. Loistavaa. Hei, kiitos paljon. Mukavaa konferenssia. Kiitoksia. Mukavaa konferenssia myös sinulle.